Näin nyt pihalle. Joo ja... meiltä on nyt aika varmaan, kun pitäisi. Ja se on märkä. Onneksi sillä on paimia, ettei se kastunut kokonaan. Mut mä menen täältä, kun nyt tuossa jos lähtee. Tässä on vesipisaroita tosi paljon. Näin on lähtenyt, niin se on hyvä juttu. Vien tuon alta. Taas koska mä en jaksa vattuna. Ai. Ja hypätään. Näin. Talliin. Tää on vielä vähän jäätynyt. Ei jäänyt, vaan jäätynyt. Miten siis nukaan joku kun mä olin tossa sisällä? Se on läpi sisältä. Ja sen verran valosta vielä. Ja mä lyhensin tätä. Kamera alkaa tosiaan aika paljon. Tää on tästä Riimun naru. Lähetään hakemaan outfittia. Tää siis saa meidän outfits. Mä oon täällä. Jos mä en jonnekin kadulle, niin jos mä laitan kaikki mutta hän on nyt laittanut hirveästi tänään. Tää on vähän omituinen, koska tässä on tällainen. Mutta joo, se katsoo aina liian tuolta. Ja avaan tuosta. Tuosta. Tosiaan. Näyttääks nämä? Niin. Kaivataan tässä niissä pankoja. Se jää siihen. Siis ei joskus vaan aina jää. Sitten on hankala laittaa tätä viittä tästä ja tästä näin. Tää kirjoitetaan tämä ruska. Mä en tiedä, että mä tästä risujen läpi. Kunnalta puolella. Nyt on käsillä risu. Ärsyttävä päivä. Näin. Nyt onneksi täällä ei kuulu sitä ihmejuttun ääntä, koska joku eilen pitäis katsoa. Tai siis yksi meidän naapuri. Ei vain joku, mutta yksi meidän naapuri. Nyt haluan näyttää taloa tai tän autoa. Tässä. Siellä. Isteet. Mä yritän nyt avata tän. Koska mun on kameran halusta ja keppari tässä. Apua, missä se nyt on? Noin. Saatiin. No, yes. Hei. En mä halua itteni taas laittaa tänne ilmiin. Niin. Tässä pitää oikein kierrähtyä. Tässä ei kukaan tietenkin laittaa valot päälle. Valot päälle. Pitää laittaa tätäkin näyttää. Ollaan matkalla tallille. Tänne näin. Täällä on kylmä. Tai silleen jonkun verran kylmä, mutta ei hirveen. Otan nyt. Varmaan
Mä en ois halunnut sinne tämä kaviokoukku. Vilja saa mennä 8 syömään, koska se ei oo syönyt melkeinpä koko päivää. Siksi. On se syönyt aamulla aika paljon. Varmaan syönyt jossain 6 maissa aloittanut ja sit on syönyt tossa aina yhden maissa, koska täältä näkyy kadonnut jo aika paljon ruokaa, että joo, ei tässä syönyt. Täällä on oikeesti ihan märkä. Voi näyttää. Sitten on ihan märkä tosta. Tosta. Ihan märkät koko loin, mutta tää on pahimmiten. Ei se vuotan sisällä onneksi. Koska ei oo kivaa, jos vuotaa sisällä. Varsinkaan hevosille ei oo mukavaa. Tää harjakin on ihan märkä. Ui ei. Ei näy mitenkään tarkkaan mitään, mutta joo. Tän tähän kamerajuusteliin. Ja meillä laittaa valot taas päälle. Noin. Laitan päälle. Ja näyttäkää tohon. Laitan vielä vähän valoa. Näin. Ja siihen parhaimmiten. Otan siihen. Ja tuodaan Lilja. Näin se päälle. Riimunarulla, mutta mä otan nyt tällä kertaa tän mun iltakävän. Mä en ottanut tota pitkää. Koska ei hirveän pitkälle saa olla tossa. Vaikka mä kyllä eilenkin pidin siellä pitkällä, mutta mä älysin, ettei kannata. Lilla. Näppäs siellä. Lilla. Niin. Te ette varmaan näe mitään, mutta hirveästi. Nyt näette, tässä on riimunaru. Tää ei nyt halua siis niin kuin tarkentaa. Jos mä haluan ottaa kädet nyt. Tässä riimunaru. Katsokaa mikä sain. Äkki mä käyn valon ja tää on oikeesti tosi kirkas. Tää ei mennä kyllä aina sisään, mutta tän saa vielä. Mä voin näyttää. Jos mä laitan sen nyt tähän. Täällä näin valosta. Hyvä juttu. Ja tää voi nyt olla vaikka tässä. Mitä näette? Se on vaan joku tollainen ihmelamppu, mutta hyvä sellainen. Koska mä sanoin äitille, että olisi aika hyvä olla toi lamppu niin kuin tänne leikkimäkin. Minä kyllä äiti kertoi sit iskälle, niin iskälle antaa olla tuolla. Sä oot ihan märkä. Mä en viitteis ottaa sulle tätä toppaloivea pois, koska ei voi, että sulla on sitä kuulemma täällä. Tai tällä on kuulemma. Puhun nyt teille vaikka näin. Oho. No se tippuu, mutta ei saa haittaa, koska on toi valo. Ihana valo. Niinku toi pelastaa kaiken. Ei varmaankaan saa mitenkään. Saa tästä. Tässä on tällainen. Tässä on tuo nappi. Se on semmoitettu. Aika kätevä. Vien nyt tän leikkimäkin. Ettei tää en mä vielä, koska teidän pitää katsoa kun mä laitan tälle switchet. Mennään hakemaan täältä mukaan. Mennään hakemaan täältä switchet. Vähäks tää on hyvä. Tää lamppu. Ja ohjat.
Nää on nyt jutkusit. Se on toi hakaneuvo, tollanen hakaneuvo. Mä tein ne joskus, kun Niksu oli mulla käytössä. Nyt Niksu on pitänyt uudistamaan. Niin suoraan sanoen. Kun sitä tosi tyhmältä niin pitää sanoa. Hevoset, jos olisi hevonen, oikein hevonen. Siis todellakin kuvittelen, että ne on oikeita hevosia, mutta jos olisi ihan oikea hevonen, niin sit se olisi menty uudistamaan jotenkin, että se olisi tapettu ja sit syntetty elävää. Tai niinku laitettu taas elämään. Joo, älkää kysykää, mutta mun mielikuvitus. Vähän joo. On omituinen kyllä. Pakko myöntää. Mulla on omituinen mielikuvitus. Katsotaan, että tässä on kaikki naulat. Okei, on, hyvä. Koska tässä ei saa olla mitään naulat auki, koska mä täällä näin. Nyt se olisi laitettu huomataan kaikki nämä ohjat ja mä oon aina tosi myöhään täällä niin kuin ulkona. Täällä pareitten kanssa. Niin sitten niin tosi hyvä olla paikalla. Tän sit mä en näe täällä. Tän sitten koska vaikka on sen verran huono. Että joo. Jalan tänne. Tuohon. Ja nyt. Liia. Ja mennään. Sammutetaan tavalla. Tein tosta tosi kävellä, koska sitten on kävellä. Ja niin edespäin, mutta joo. Mä nyt kehun tätä lamppua, koska se on tosi hyvä. Tää. No niin. Kiitos. Nyt mä korjaan tätä. Tässähän ei ole tarvitse mitään, kun mä vaan vedän tästä. Näin. Kuuluu eiks niin kiva pimputus tosta? Katsotaan. Laitan sen tänne käytävällä. Näin hienosti. Näkyy kaikki. Joo, aloitetaan.
tosiaan, joo, tää oli helpoin. Osa 2, osa 2 helpoisimmat. Niin tosiaan oli tarkoitus, koska se oli tosi pitkä. Mä lähdin siis sisälle. Ja sisällä mä koitan vähän vuonna. Mutta se muuten että mä hirveästi mitään. Mutta menen nyt sisään. Katon Arto Lindemanin videota ja videoita siis videoita. Sitten tein piipurasista puristan. Se on helmiä, putin helmiä. Tuolta ei hirveästi hävinnyt. Tässä on verran työtä. Tää tulee varmaan johonkin tälleen seinälle. Koska kattokaa näissä nää. Tää on tälleen reijät. Et niissä vaikka naulat läpi. Tää tuu vaikka tonne tuliin. No nyt. Eikä siinä muuten mitään, mut just silleen. Ja sit mä nyt koetti viestin. Joo, sori. Siitä nyt tuli. Mä otin kuvan itse asiassa. Ja mä tiputin mun tänne. Niin mä en varmaan voi enää olla, koska mä en voi enää olla 6. Ja niin. Joo. Nyt mä teen tänään päin pieneksi. Kiva laittaa jääntös. Verjästä. No niin. Mitäs sais naurattua? Näistä reistä. Luonnolliset reijät. Sitten näytän sen kuvan tässä. Tänne ja mä kysyin teiltä, että mitäs mieltä olette tästä kuvasta? Ja tää nyt on tosi kommenteilta. Että olisin tässä. Katsotaan.